Älä pistä lukkoa. Vähän piste. Dammit. Ei, varo, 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 pois, pois, pois. Sieltä. Sä voit siihen mun Striderin lastata nää meidän tavarat. Mutta se on lähellä. Niin, nyt se on vielä. Mitäs mulle tapahtui? Luvan räjähdys. Cleared. Niin joo, se oli toi eri paikka, eikä tää aircraft dealer. Saatana. Jack Chopper crashed to death. Kuka? Se oli se mitä... Se joka oli sun helikopterissa, se joka mä ammuin sieltä. Se. Tuolta toisesta suunnasta. Joo, parasta jalkaväkeä vastaan. Jaha, nää tylsä. Tuolla on joku Sport Hatchback. Olisi ehkä pitänyt ottaa enemmän panoksia mukaan. Ei tuolla kaksi kokeilet. Hyvä, siitä voitan laittaa. Kaksi kokeilet. Tämä on sulkeita. Voiko osumaan?
lopuksi tee. Joo. Missä päin se eko nyt menee? Oliko se meikäläinen, joka ampuu? Niin, mutta kun... Kuvittelet, koska se kuuluu ainakin vielä. Varmaan jotain sitä, että tulee tappan. Tai siis ei itse osaa tehdä missioita tai ei pysty tekemään, niin tulee sitten. Hyvin kautta lolla. Jep. Sitten jotain... Ei mun pitänyt hypätä kyytiin. Mä en saa ton kilisuittia päälle, niin saatana. Se on väärän koko. Varmaan. Jos sanoo, että kuinka säälittävää, että itse tästä missioon tai tommoista. Niin. No, näin kaikki mahdut tänne maa pois. Tää varmaan mieluummin ottaa tota vaikka bukti sinne ja junk metalli. Siellä on jotain paskaa enää jäljellä. Ja lyhyisiä survivoreita ihan lyhyesti. Jäikö vihollisia henkiin? No, helikopterissa. Lähti lyhyen vittu. Joo. Sen kultainen banaani. Hirveitä apinoita kaikkia. Niinkö sä sanot? Jep. Oi. Ei. Se ruumis on hävinnyt, saatana.